Moi moi kaikille. Täällä on taas Trollimies ja pelaillaan taas kerran Happy Wheelsia ja osa 2. No, hei! Noin. 2. Ja omasta mielestä ainakin. I choose you. Coming. Oi, miten mä tiesin, että tuolta tapahtui jotain hirveetä, kun Pikachu oli tossa. No. Yeah. No. Let's go. Noin. Jigglypuff is coming. Oi. Jigglypuff. Yeah. I'm stupid. Koitetaanpa uudestaan. I choose you, Pikachu. I kill you. Hei hei. Fail. Joo. Mä tein nyt samana päivänä kaksi Happy Wheels-videoa, kun ei ole nyt muutkaan tekemistä, kun on yksin kotona ollut pari tuntia. Ui. Ja suoraan naamalle. No joo. Very nice. Hei mude. Toimiks tää? Okei. Toi ei ollut järkevää, tunti jos mä kenttää. Mennään uusuuden level browseriin. Pumptit. Joo, en mä yksi katsoa näitä tähtiä. What? Okei. Escape. Play now. Didididi. Kiva näköinen. Oi. Feilattiin heti alussa. Ei! No. Toi ei ollut järkevää selvästikään. Let's go! No. Very stupid man. Näin vaikea kenttä on. En osaa pelata mitään. Enkä tuo osaamakaan. Toi voi kuulostaa ärsyttävältä. The old man. Vaikka nyt toi. Semmoinen. Tadaa! Heippa! Okei. No. Noin, mä pastan sen maaliin. Ja sit mä teen itse murhan. Noin. On se oli sama. Kill this old man. Mortal Kombat. Yeah. Otetaan vaikka. Sub-Zero. Jaa. Ehkä se ei ollut tarkoitus ihan tällä tyypillä. Tällä. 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 Huje, tältä ehkä. Ei voikaan.
Joo. Vähän heikko. No. Joulupukki. No ei. No. Tällä se meni ihan hyvin. Tosta pystyy. No. Sub-Zero. Noin. No. Voitto. Mä tapoin mä tapoin Scorpionin. Sub-Zero voitti. Minecraft. Ninja. Oh jep. No! Mun timantit! Tää oli ihan hauska lentää. Mä voin vetää tän uudestaan. Joo, ninja. Let's go! Stupid man! No ei sitten. No vedetään tänne. Tää on aika hauska kenttä. Joo. Ja. Mun timantit, mä saan teidät kiinni. Ja mä näissä. Iskee, mä vinaan. Oh. I am best man. Okay. No saattaa. Buu. Eiku siis. Koitetaan tota. Joo, noobi. Eiku. Koitetaan tota. Ai niin, jos pitää painaa zetaa sitten, kun haluaa tää lentää. Oh jep. No. Winner. Helposti meni. Eikä koittaa uudestaan. Otetaan nyt vaikka ihan täällä. Oho. Tällä. Okei, tällä ei siis pitänyt, mutta no. Tällä se piti vetää. Hei daddy. Missä se on? Okei. Hello everybody. No, eiku siis. Hui. Päädällä hyppy. Yeah. Headshot. No. No. Joo. No. Noin. Mä haluan koittaa tän. Se vähän. No. Jee. Olen noobi. Oh god. Jep. Tää on liiankin helppoa. Koitetaan vielä kerran. Jos mulla olisi kaveri tässä, niin mä ottaisin sen kakkisa, kun mä lentää pidemmälle. Eikö vaan tästä sille woohoo, everybody catch now, din. Ow. Oh jep. No. No tohon, mutta mä taidan nyt lopettaa nauhoituksen tähän, joten hyvät illanjatkot teillekin. Ihmiset, milloin tätä katsottekin. Tilatkaa ja tykätkää ja kommentoikaa. Hyvää palautetta, tervetuloa. Kaikki muukin palautetta, tervetuloa. Joten hei.